lähtö ja välierälähdöstä vain voittaja sitten jatkaa tuolla A-finaalissa. Sitten kun pannaan noita pikkuvolvoja siihen niin rinnakkain, niin ruuvut on ajettava aika tarkasti täyteen. Ja nyt on sen verran poikittain Pepe-asennusvolvo, että mahtuukohan siihen sitten vielä Valtteri Määttälän pikku pemari siihen viereen. Että toivottavasti siinä on sen verran tilaa, ettei olla heti kyleet vastakkain. Kimi Kylmälahti, Aapo Anttila, Jere Pietilä, Valtteri Määttälä, Oskari Hurnasti ja Leino Turpeoja siis lähtee viimeistä A-finaalipaikkaa tavoittelemaan. 2 kierrosta ajetaan ja sehän sitten on selvillä aivan hetken kuluttua. Näin Määttäläkin sitten siinä ruudussa, kaikki 6 autoa. Ja ahastahan siinä on, mutta toivottavasti tästä nyt selvitään ilman isompia ryminöitä, niin kuin on selvitty tähänkin asti. 10 sekunnin taulu näytetty. Kuljettajat lähettää komeno alla. Sitten syttyy ja sammuu valo 12. Aapo Anttila ampuu tästä kohdista tuonne kärkeen. Kylmälahti. Seuraavalla sijoituksella Määttälä siinä 5. paikalla ja Leino Turpea tästä kohtaa 6. paikalla. Ja Aapo Anttila siellä vähän karkaa muilta. Kimi Kylmälahti ainut kuljettaja, joka tässä kohti vielä on haastelemassa. Ja tosiaan vain voittaja tässä jatkaa. Ja kyllä siinä nyt Pietilän volkkari, Anttilan volkkarista sen verran paksua savua tulee, että kestääkö tuo sitten A-finaaliin asti se selviää ihan kohta Kylmälahti. Pääsee haastamaan, mutta ei ole haastaja hänenkään peräkontissa, eli kattelee vähän, että mitä siellä keulassa käy ja peräpään kolmikko sitten kattelee täällä omaa taistelua. Maalivalo ei viliku, vaikka pitäisi vilikkoa ja saman tien se vilikkuu. Anttila tulee siinä käreessä ja meneekö sitten pitkäksi? Ei mene, kyllä tulee sieltä ja pyörähtääkö siihen eteen hienosti. Siinä kyllä Kylmälahti sitten hoitaa tämän tilanteen eikä aja päälle ja Jere